Ei, mikä maksaa, mä saan happea täällä. Mä en tiedä vielä, mihin mä sut hautaan. Ajattelin tuota järvenrantaa. Kiitti tosi paljon, mä oon tosi ilahtunut. Mut vois mä tulla tuonne eteen istuu, sillä aikaa kun sä mietit mun hautajaisiin. Okei, mut lupaat olla sitten hiljaa. Mä en halua, että sä pilaat meidän viimeisiä hetkiä. Itu äpärä. Mitä sä sanoit? Okei, mä oon hiljaa. Voit sä laittaa ton paskan kiinni. Pää särkyy siitä. Kiitos, poika. Älä enää ikinä kutsu mua sun pojaksi. Sä et oo vieläkään päässyt eroon tosta teiniä ja angstista. Okei, eli järven rannalle siis. Äläkä viitti isotella. Muistatko, kun mä... Sä pidit ekät kännit ja mä kannoin sit sairaalaa koko matkaa ja vatsahuhtelua. Lopeta ton fiilistelyn, että mä jätän sut tähän mätäneen. Jätkäri ylireagoi aina, mä vaan yritin keventää tunnelmaa. No älä yritä! Vikavaroitus. Taukoa, mä tarviin tauon, mä en jaksa muuta. Älä naurata! Jos mä yrittäisin naurattaa, niin mä kertoisin sulle, että mitä ero on hinttarilla jääkaapilla. Jääkaappi ei pierase, kun sieltä ottaa makkara ulos. Vaija jumalauta! Sanoit vaija, vähän edistetään. Tosiaan tarvitsee sen tauon. Sähän et ees tee mitään! Mä oon kuollut. Jumalauta, mä en jaksa. Kiitos, kaveri. Kuule, mä olin Ainon kanssa parivaihtajia ja siellä me tavattiin sun vanhemmat. Faija Kiltti, lopeta! Mä oon pitänyt huolta susta 20 vuotta. Et voisit kerrankin kuunnella. Sun äidillä se oli maailman ihanin nimi. Mielikki. Me erottiin, kun sä synnyit, mut sit tapahtui se onnettomuus ja me adoptoitiin sun. Mut mä olin intiimis yhteydessä sun äidin kanssa monta kertaa, joten siinä on ihan hyvä mahdollisuus, että mä oon sun isä. Voidaanko jatkaa nyt? No jos sua ei kiinnosta. Meillä oli kivaa yhdessä, poika. Muistat, kun kiusasit sitä englanninopettajaa ja sitä naismaista? Ja sitten se pyysi mua puhutteluun. Muistatko, mitä sanoi hänelle? Muahan ei kukaan 12-vuotiaan huijaama hintti pyydä tämmösiä turhanpäiväisiä kokouksia. Muistatko sen, kun pussasit Vuokkoa salaiseen puutarhaan ja Vuokko isä soi... Lopeta ton! Minkä takia sä et kertonut mulle mun oikeista vanhemmista? No kun... Aino liittyi johonkin feministiryhmään ja siellä ne naiset yhdessä päätti, että kaikille otolapsille pitää kertoa totuus. Jotain naisten juonittelua. Anteeksi isä, en mä halunnut sua tappaa. Mitä mä teen nyt? Sä voisit hillitä vähän tota sun tulista luon. Mitä sä tarkoitat? Come on, sä oot välillä oikein paskapää. Okei, mä yritän. Mut entä sä? Tää ei oo hirveen syvä. Älä välitä musta.
Kyllä mä multaa itteni päälle löydän. Okei, mutta onko sulla täällä mukavaa? Mun pitää saada olla nyt yksin, miettiä tätä kaikkea. Anna äidille suukka mun puolesta. Se on ensimmäinen asia, minkä mä teen, kun mä pääsen sinne. Tää poika vielä tappaa mut joku päivä. Sano mun sanoneen mielikki, että tää poika vielä tappaa mut joku päivä.